Moi! Joskus 10 vuotta sitten, joskus 2007 jotain tommosta, mä omaksuin ensin läpällä semmosen tietynlaisen puhetavan. Mä aloin läpällä heittämään, kuinka kaikki aina ahdistaa. Ahdistaa, kun ulkona on niin kuuma. Ahdistaa, kun ulkona on niin kylmä. Ahdistaa, kun vaatteet puristaa ja ahdistaa, kun jääkaapissa ei ole tarpeeksi ruokaa. Ja aluksi toi oli ihan läppää. Oli vaan hauska valittaa asioista. Mut sit se lähti ihan lapasesta jossain kohti. Mitä enemmän mä tein tota, sitä enemmän mä huomasin, että mua alkaa oikeasti ahdistamaan. Ja ennen pitkään se oli sitä, että niinku tyyli jokainen lause, mikä mun suusta pääs, oli sitä, että ahdistaa tää, ahdistaa toi, ahdistaa, ahdistaa, ahdistaa. Ja ennen pitkään mä huomasin, että se alkaa oikeesti vaikuttamaan mun ajatteluun. Että se puhetapa ei ollutkaan enää niinku mikään semmonen jee hauska läppä. Vaan mä huomasin, että alkaa oikeesti ahdistamaan monet asiat. Mitä enemmän mä katoin maailmaa semmosen niinku valittajan niinku silmin, niin sitä enemmän valittamisen aiheita mä löysin. Mä harjaannuin tosi taitavaksi valittajaksi. Ja mulla ei enää itselleenkään ollut selvää, että onko se läppää vai ei. Ja sit jossain kohti mä kuulin tämmöisestä 30 päivää ilman valittamista nimisestä haasteesta, jossa pointtina on siis se, että pitää olla yksi kokonainen kuukausi ilman, että valittaa yhtään mistään. Ja sitten jos jossain kohti vahingossa valittaakin jostain, niin se kuukausi pitää aloittaa uudestaan. Ja uudestaan niin kauan, kunnes pystyy olemaan kokonaisen kuukauden valittamatta. Ja tämän haasteen pointti on nimenomaan opettaa ihminen pois semmosesta niinku valittavasta maailmankuvasta ja puhetavasta. Tai ainakin niinku auttaa kohti sitä pois oppimista. Ja sit mä aloin tekemään tuota haastetta. Ja siihen meni siis monta kuukautta. Koska se tavallaan valittamisen tapa istui mussa niin syvästi, että se tapahtui ihan vahingossakin. Et mä ajattelin jotain ihan niinku perusjuttua, niitä näitä. Ja kun mä aloin puhumaan siitä tyyli jollekin frendille, niin mä puhuin automaattisesti sille, että mua muuten ahdistaa se, että ruoho on näin vihreää. Siis niinku ihan kaikista asiasta sai niinku tehtyä semmoista niinku valittamista. Ja mä jouduin aloittamaan se haasteen monta kertaa uusiksi, mutta lopulta mä onnistuin siinä. Ja mä huomasin tosiaan, että omalla kohdalla se haaste toimi. Mitä pidempiä aikoja niin kuin vietti keskittyen siihen, että ei puhu sille, että minua ahdistaa, niin tavallaan sitä harvinaisemmaksi tommonen puhetapa kävi. Ja samalla muuttui myös maailmankuva, eli se, että miten katto asioita. Kun mä vaikka kuulin kaupungilla, niin mä en enää ajatellut mun pään sisällä sille, että ahdistaa toi ja toi ja toi. Vaan nimenomaan mietti asioita, jotka silleen niin kuin myönteisemmän kautta. Eli se toimi, se haaste. Ja nyt, 10 vuotta myöhemmin, mä huomasin tossa yksi päivä, että mä oon taas alkanut valittamaan asioista. Se alkaa tosi pienestä ja tosi huomaamattomasti. Tyyliin on joku polvi vähän kipeä tai venäyttää selkänsä tai on nälkä tai niin kuin jotain tämmöisiä niin kuin arkisia pieniä valittamisen aiheita. Ja sitten just jollekin tyyli omalle kumppanille on silleen, että niin, minulla on polvi kipeä. Ja sit huomaa, että mitä enemmän sitä tekee, niin sitä enemmän sitä myös alkaa tekemään. Eli huomaa, että se valittamisen määrä omassa arjessa lisääntyy. Mikä ei ole semmoinen asia, niin kuin mitä kohti mä haluan kulkea. Että totta kai niin kuin omista tunteista on hyvä puhua ja omista niin kuin vaivoista ja harmistuksen aiheista voi just niin kuin välillä avautua. Mutta sit jos siitä tulee niin kuin jotenkin päivittäistä tai semmoista, niin kuin, että sitä tekee ihan huvin vuoksi, niin se alkaa tuntumaan niin kuin sekä omasta että mahdollisesti niin kuin muidenkin mielestä raskaalta. Ja kun mä muistan, että siellä 10 vuotta sitten, se paikka, mihin mä päädyin, oli se, että kaikki, mitä mun suusta tuli, niin kun mä kuulostin silleen, niin kuin koko aika valittamista. Se oli hirveetä, niin kun ajattelen jälkikäteen. Ja nyt, kun huomaa taas, että on alkanut kitisee vähän enemmän, niin mä ajattelin ottaa uudestaan tämän 30 päivää ilman valittamista haasteen. Ei tämä ongelma ole niin lähelläkään samalla levelillä kuin siellä 10 vuotta sitten, mutta tulepahan uusittua ja niin vähennettyä tämäkin, mitä nyt on tullut, vaikka tämä onkin aika vähäistä. Mutta kuitenkin, eli tämä on tämmöinen sitoutumisvideo. Mä sitoudun suorittamaan 30 päivää valittamatta haasteen.
ja raportoin ehkä joskus myöhemmin tuloksista. Eikä se hyvin mene, kun silloinkin meni. Mutta joo, tämmöistä tällä kertaa. Tosiaan, jos huomaat, että omassakin elämässä on semmoinen niinku valittava puhetapa ja niinku maailman katsomus pesiytynyt niinku omaan käytökseen, niin tätä voi harkita vaikka tämmöistä haastetta. 30 päivää ilman valittamista, ja aina kun erehtyy valittamaan, niin se 30 päivää pitää aloittaa uudestaan. Mun kokemuksen mukaan toimii. Mut joo, kiitos kun katsoit tämän videon. Paljon tsemppiä sulle, kaikkea mitä ikinä teetkin, ja palaillaan me taas parin viikon kuluttua. Moi moi!